No niin, morjesta vaan. Nyt pukkaa heti jo seuraavaa uutta videota, joten tervetuloa vaan mukaan. Hasbro paljasti eilen illalla uusia Marvel Legends-figuureita ja käydäänpä nyt sitten läpi eilisillan anti. Ensimmäisenä Marvelin 2099 Hulk. Tämä Hulk teki ensi esiintymisensä sarjakuvalehdessä vuonna 1993 ja tällä kertaa tämän uuden Hulkin nimi ei ollutkaan entuudestaan monelle tuttu Bruce Banner, vaan tämän Hulkin nimi Marvelin 2099 tarinoissa on John Eisenhart. Hasbro on tässä juuri aiemmin julkaissutkin jo The Incredible Hulkista tutut Professori Hulkin sekä tällaisen hirviö Abomination-figuurit, joten nyt tämä, että Hasbro julkaisee seuraavaksi myös tämän Hulk 2099 version, niin on tavallaan hyvin looginen jatkumo sitten noille kahdelle muulle figuurille. Tuossa on tosiaan vielä nuo tiedot, milloin tämä figuuri tulee ennakkotilattavaksi. No sitten seuraavaksi siirrytään Future Foundation-tiimiin, taikka Future Foundation-figuureihin. Tämä tiimi puolestaan teki ensi esiintymisensä sarjakuvalehdessä vuonna 2010. Vaikkakin ymmärtääkseni tämä Future Foundation-tiimi otti tämän niiden nimen ja nuo niiden mustavalkoiset puvut käyttöönsä vasta tällaisessa omassa Future Foundation sarjakuvalehdessä vuonna 2011. Tuolloin tosiaan vuonna 2010 niin tämä herra fantastinen Reed Richards vasta perustaa tuon Future Foundation-organisaation ja tosiaan vasta sen jälkeen vuonna 2011 niin tämä tiimi alkoi toimia. Ja tässä nähdään ensin näkymätön nainen Sue Storm ja The Thing, eli suomen kielellä möykky. Mä tykkään tästä möykkyhaamusta, tää on kyllä mahtavan näköinen. Ja sitten seuraavaksi Herra Fantastinen ja Spider-Man. Sen verran täytyy mainita tähän Future Foundationiin ja Dr. Doomiin liittyen, että nyt kun Hasbro on viime aikoina julkaissut Dr. Doom-figuureita, ja tiedän, että Dr. Doom on ollut aikoinaan virallisesti yksi Future Foundationin jäsenistä, niin voisin vaikka veikata, että Hasbro julkaisee myöhemmässä vaiheessa jonkin ajan päästä niin tällaisen Future Foundation-variantin Dr. Doomista. Se jotenkin niin kuin kuulostaisi loogiselta. Dr. Doom oli tosiaan Future Foundationin jäsen sen jälkeen, kun hänelle tuli ensin taistelussa aivovaurio ja sen jälkeen hän sai apua tällaiselta Future Foundationin mutantilta Valerilta, jonka kanssa Dr. Doom teki tällaisen salaisen yhteistyösopimuksen, mutta tuo yhteistyö loppui sitten lopulta siihen, kun Dr. Doom sai älykkyytensä aivonsa takaisin kuntoon ja hänestä tuli takaisin oma itsensä. Nyt mun täytyy tehdä heti tähän perään tunnustus. Mulla ei nimittäin ole vielä yhtäkään möykkyfiguuria, joten täytynee varmaan pitää mielessä tämä versio möykystä. Tosin joltakin muultakin valmistajalta saattaa kyllä tulla nyt sitten myöhemmin vieläkin hienompi möykkyfiguuri, mutta joka tapauksessa tämä nyt toistaiseksi ainakin näyttää ihan hienolta. Vaikkakin ehkä se alkuperäinen Fantastic Four-versio möykystä voisi ehkä olla sellainen niin kuin mielekkäämpi, mutta täytyy miettiä. Mitä mieltä sä oot? Tykkäätkö möykkyhahmosta ja kumpi versio on sun mielestä mielekkäämpi ja parempi? Jätä kommenttia. Ja jättäkää muutenkin kommenttia vaikkapa, että minkälaisia videoita haluaisitte nähdä, koska muutoin mä en tiedä kehittää ja osaa kehittää tätä kanavaa siihen suuntaan, mihin katsojat haluavat, joten jättäkää kommenttia. Ja jos et ole vielä tilannut kanavaa, niin tilaa kanavaa. Se ei maksa mitään ja mä teen sen homman sulle, että saat katsoa näitä videoita ja se ei tosiaan kustanna mitään. Hyvä diili sun kannalta, eikös vaan? Ja tässä puolestaan näkyvissä näitten Future Foundation-tiimin ennakkotilaustiedot ja aikataulu. Ja sitten seuraavaksi siirrytään kahteen tällaiseen San Diego Comic-Con yksinoikeudella exclusive-julkaisuihin, jotka tulevat saataville tosiaan kesällä San Diego Comic-Con tapahtumassa. Ja
Ja sen lisäksi myöhemmin nämä on saatavilla myös Hasbro Pulse verkkokaupasta, eli että ei tarvitse välttämättä päästä paikan päälle San Diego Comic-Con tapahtumaan saadakseen nämä, vaan hyvällä tuurilla nämä on mahdollista saada Hasbro Pulse verkkokaupasta. Se olisi kieltämättä kyllä todella turhauttavaa, jos nämä olisi saatavilla ainoastaan tuolla tapahtumassa, mutta onneksi niin ei ole. Ja ensimmäisenä Professori X, ja tämä on tosiaan X-Men 97 figuuriversio tästä hahmosta. Mulla itsellä iski ekana silmät tuohon, kuinka hieno tämän figuurin tuo laatikko on, siis tosi hieno. Elikkä se jäljittelee sellaista 90-luvun putkitelevisiota, jossa on samassa laitteessa myös tällainen VHS-nauhuri. Mä muistan, niitä oli silloin. Tuo on kyllä tosi hieno laatikko ja siis todella hieno idea tehdä tuotteen laatikko näyttämään tuollaiselta. Tämän mukana tulee tosiaan tuo Professori X:n Hoover-tuoli, leijumistuoli ja muut lisätarvikkeet. No sitten, mä yritän pitää tämän videon tosi napakkana nyt, joten liikutaan heti tähän toiseen Exclusive-julkaisuun, joka on tämä. Nämä 3 figuuria, Spider-Man, Lizard ja Electro, perustuu siihen ensimmäiseen Spider-Man-animaatiosarjaan vuodelta 1967, eli mennään kauaksi taaksepäin. Ja nyt myös tuo tämän julkaisun laatikko on tehty näyttämään televisiolta, mutta luonnollisesti tässä tapauksessa se näyttää huomattavasti vanhemmalta televisiolta, koska kyseessä on nyt sitten vuosi 1967. Mitä mieltä muuten sä oot näistä laatikoista? Onko hienot ja tykkäätkö ylipäätään se, jos valmistaja on panostanut laatikoiden ulkonäköön niin kuin tällä tavalla? Niin jätä kommenttia. Okei, tällainen Marvel Legends uutispaketti tällä kertaa. Kiitos kun katsoit. Uusi seuraava video on jo mielessä ja se on tulollaan, joten hyppää silloinkin mukaan. Nyt sanon moikka!